あ、そっか。知らないな、ほんとに。じゃあ。殺したんだ。Say the tempo. Ai saatana, vaan nopeasti. Kaks laukaus molemmat. Jetti on minus 90. Sillä on enää 10 HP, kun se sillä on. No, mä en tästä tiedä. Jos joku antaa sille jotain. Aaaa, tonnekin tulee takaa! Last player standing. Sun pitää pelaa vaan aika. Kuolet! Kuolekaan! Oh, back hurts. Everyone's so heavy. Miks se? Keep it up. Ja onko se olisi ollut tossa lähellä, mutta sit se meni jonnekin perseensä. Niin mä kuulin sen, ei kun se oli varmaan Jet. Kuulin Jet. En mä tiedä. No Jetti kuoli. Haluatko joku sheriffin? Ei kiitos. No. Ota. Mä annan tolle chamberin. Gun here. Kuna operaatio. Voi vittu! Aha. Ei, siinä on vandal. Mä pläsään sinne laitille. Tuossa on takana sit se vandal. Siinä on se. Ai vittu, kuolen. Ei oo enää siinä. Oliks tää se Vanda? Joo. Se pihalla on se viimeinen reissi. Ah! Tulee sieltä. Tulee ylhäältä. Joo, antaa tulla. Mulla on katsot. Next time, my the heavy machine. Mitä? We're clear. Mikä se sillä oli? Mitä kun se on meidän? Paka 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 paka. Haluuks joku tähän? No voi ottaa. No jos tässä sulle. Haattomies haluaa. Mä en voikaan. Ai. Ai, toi osu. Paka paka pika puka puka pika pika. Ole hyvä, Kerttu. Pikis. Pa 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 pa. Tiedä Guardianista. Joo, huomasin. Kiitos. Ole hyvä. Ei kukaan, ei tainnut olla kukaan täällä. Annetaan tossa. Ai mitä vittu! Joku meni sinne ylös, eikä edes kattonut sitä. Minä? No en mä nähny sitä. Miten se ehti siihen noin nopeen? En mä tiiä. Se vaan, se siis kyllä tulee sieltä. Mitä helvettiä? Tapahtuu. Kun sä meet tosta ylös, mihin pääsee katottuus? Kato, kun mulla oli se smoke meni siitä läpi, se mun seinä. Miksi sitä ei näkynyt? Okei. Okay. Ammuin sen niille 8 jalkaa, taisi olla vielä seinän läpi. Jep, seinän läpi. Ja. Mä olisin nähnyt, että joku tuli tänne, mutta ei vissiin. No tuli taas. Nestis on taas joku. Ei nestis ylhäällä, meidän nestis. Kuoliks se? Kuoliks se? Joo, kuoli.
one enemy remaining. Shutting them down. Tarvis joku aseen? Ei, kiitos. No, sit mä varmaan pelaan tällä. Vandukalla tän roundin! Onko me näin sori tänne toiseen? Mitä niillä on rahaa? Aika paljon rahaa. Mitä niillä on noin paljon rahaa, vaikka ne hävis? Olisit sä voinut kyllä kertulle ostaa. Meni jo. Joo. Enkä mä voinut sille ostaa, mä oisin voinut heittää sen tää aseen. Tai no, kyllä mä oisin voinut tarvitsen ostaa. Oho, sori, mä otin tarvi. Vaikka sä olit tyhjän päässä. Niin vittuu se meni, se on mennyt. Teleportaisi kyllä minne. Mitenkä nähdään tuolla sokeana kuin pilpero. Jetti tulee niitä. One enemy remaining. Nice, missä se oli? Jetti. Se oli siellä välissä. Ylhää? Ei, kun se oli siellä välissä. Okei, hyppä sellas, okei, hyppä. Though I cannot say I'm surprised. Tarvitsi joku jotain? Mulla on aika paljon rahe. They are no match. Totta, totta. No joo, osta vaan, nyt sulla on enemmän rahaa kuin mun. Here. Ei mua riitäis rahaa siellä oppiossa tuolla. Keskeltä peelle. Tarvii sen valli. Joo. Kumpi laittaa? Laita se. Voi laittaa. Mennään, mennäänkö me peille? Joo. Ai... Voi lokki. One enemy remaining. Kaikki vaan puukko saman tien. Mitähän tappoi? No niin, sorry. Oppi! Just let them try to catch me. Gun here. Moistava vieläkin. Mulla on aika paljon rahaa. Mulla on kaikille paljon rahaa. Mähän tänne ylös maippaan. Joo, ihan vaan. Joo. Mä heitän pulkon aalle. Ei tarvitse sitä, että pitää mennä sinne, mutta heitän pulkon aalle. Ai! Vittu, siis mulla oli se tosi tähtäimis, mutta katoin muualle kuin siihen, mihin... Oli ampumassa vaan. Ai. One enemy remaining. Spike down A. Not all that far. Flashbang! Joke's over! You're dead! I got the spike. That's just a shield. No. It was Emma. Loaded path. Suppress it! Clear! Enemy suppressed! This
nice! Ei se ollut enää läsäytynyt, kun mä menin sinne. Mä olisin luultavasti lähtenyt menemään, miksi ei toho? Miksi ei kattonut, mistä mä tulisin? Mistä muualta mä voisin tulla? On 9 tonni rahaa. Joo, mullakin vasta vähän oltiin. 9 tonni rahaa. Paitsi tossa. Oli ihan herkullinen pieni muffini. Oppipoika juuressa lähti menee. sen oppimiset loppu siihen. Petti niitä tiimi. Yeah. Kunnon Juudas vittu. Get out of my way! Phoenixit. Jossain siellä. Kuuluuko sieltä chippiä ääntä? Ai vittu, mulla on 4 HP. Mä luulin, että sä kuolet tuohon polta. Spike down A. One enemy remaining. Vittu, mä näin nyt täällä. Flashbang. Joo, siellä kaukana. Joo, siellä. Sitten saattaa tulla ylhäältä, saattaa tulla siellä. Last player standing. Junossa, dude. 99. Mä haluaisin ottaa se AK. Joo, mikä. What would you all do without me? Noppusakka. Mä ammuisin 107 sen reissin. Mä ammuin kaikki 25 kutiin sitä kohti. Mitä vittua? No joo, mä olisin sit seiden läpi. Joo joo, mut kaikki 25, jos sen osun 4. Tukuset. No paljon sä teit siihen damaa? 107. Neljällä vituu. No voi kikkare, mä tein siihen 39. En tiiä. Paljon tässä roundeja jäljellä? Operoisen! Shoot the bell. Enemy spotted mid. Reisi, eikö täällä? Seinä tippuu. Mä plänttään tähän. Smokka. One enemy remaining. Silki oli jo. Ja se on siellä spawnis. Miks mä tein noin tyhmästi? Miks mä juoksin edes sinne? Oho. Varmaan toi voittaa kaikki. Jep. Mä vaan juoksin sinne tyhmästi. Mä näin epäryy, mä haluan puukottaa se. Oh my god. Ei. Varmaan se ei vaan. Kyllä se tulee, kyllä se tulee. Sä haluu se acing. Eipä tuolla. If you're not doing well, keep trying. You must keep up appearances. Mitä vittu? Me voittiin ekaan silloin joskus. Eka. Minulla on 5 assistia. En tiedä mistä ne on tullut, mutta 5 assistia. Mun nolla. Paskat housussa. Nice. Phoenix kyllä vähän näyttää. Oho. Tää olikin aika nopee. Okay. Mitä me teemme? Millä on rahat lombu? Siellä. Sokeutui. Come on, let's go!
pystyssä, kun sillä on se... Omeni tulee takaa. Lahjat niitä on kaksi. One enemy remaining. Hyvä toaster. Tää on siinä ylhäällä. Last player standing. Mä just sit, just sit. Tappi. I will fulfill my purpose. Beep boop. Oh, ota vaan kiro. Miksi ne ei vittu luovuta? Ne luovuttaa. Epe! Vittu on neljä nytte. Mikään ei riitä. Mikä pitkä sille tuli? Se näki sut ja sit se näki mun, sit se näki sut. Reissi on siellä ylhäällä niinku tossa. Tossa. Vittu on me teleportti. Ai oho. Siellä näkyy vaan pieni päälaki. Reissi on sit edelleen tos. Mikä on tos? No, tohon mihin mä pingasin, toi pipe. Ei oo. Ah, oh, lähti pois. Hommaa. Ai se varmaan meni jonnekin ylös taakse. Ai sillä on nyt vaan... Aiko sillä läskikin vaan mennä? Last player standing. Vittu, Phoenix tulee tämän. One enemy remaining. Miten toi ehtii mennä? Miten se ehti mukaan noin nopea? Silloin vielä 70 pingikin vielä. Se vaan varppas sinne. Yeah. Ehkä sillä tuli ne mun. Pingi 2500 vai mitä se oli siellä? 4000. 4700. Last round in the half. We lose everything after this. Spend it. I can buy for you. My treat. Milla, sillä ei oo ultia. Miksi se haluaa ostaa meille? Minulla on ulti. Minä mennä. Niillä on aika monet operaat. No itseasiassa vaan kahdet operaat. Kahdet operaat plus yksi poppi. Ai vittu. Olen kuollut. Reissi vaan keltaisen boksilla päällä. Jetti pushaa. Jetti aika matalana. Ja mitä ääntä olla menemättä? On chamber. Toxins going up. Voita se chamber kerrankin vittu. Granaattia. Siinä on. Hyvä. Ole. Ei voinut hirveesti tehdä mitään. One enemy remaining. Hahahaha.
Selvä juttu. Switching sides. I got your back. Just, you know, from the front. Front. Just, you know. From the front. Sä tein sun pyörähdys tästä? Tästä rampilta. Sä tein ne pyörähdykset siellä. Kito. Oletko se seinä siellä vai? Ota vaan, ota vaan, ota vaan. Tuu. Noo, ei anne taas! Se on hyvä, että ei mene tuonne ylös. I'll keep the quiet. Vähän liian aikaisin laitan. Vaikka ne ei sieltä tähän sitä. Spike down A. Vittu, 60 jettiä, 105 on meni. 48 reissiä. Last player standing. Miks toi voi lukki aina ampuu mua päähän? Mä tinkkasin sitä 105. Reissistä ei haju. Reissi 48. Spike planted. One enemy remaining. Please do not mistake my smile. I take this all very seriously. I take this on very seriously. Voit yhden kierroksen ja nehän on vitu rikkaita. Niitä on 4. Jep. Perse, mitä kusitustaa? Kusitus. Hän liian aiki taas. En tuuri. Tussa on vielä. Voit mekiä low barassa. Saat. Enemy B here. Enemies B, here! Ah. Spike planted. Suppressing. No charges. Ai, mitä saatanaa? Tuli kitchenistä. Ah, mä luulen, että siinä on ase. Joo, hyvä. Toinen on kitchenistä, toinen on siinä keskellä jossain. Mikä pylly? Niin on niitä, se comeback alko. Jebulis. Pippapu, pappapa, pippap. Pippa, pippa. Pimppa. Midis 2. Tuo voi lokki. Mä ammuin tota yhtä perseeseen. Mene kitsi. 107. Mitä vittu voi lokki ammu päällä? Tietenkin ne omenit aina menee tonne jetin. Tuu persepyllyt. Tykkää aina mennä tonne. Oho. Tuli tän viereen. Tää käytty 101. Miten sillä on? Ampu mua vittu. Niillä oli kaksi. Vittu vandalil pää. Let's make a plan, then execute. Yksin. Obbi.
Vai, että buy round uudestaan. Eikö siis vittu budget round? Eikä tässä muu oikee auta. Näytä miten pomo tekee sen. Nyt. Anna kun mä näytän miten pomo tekee sen. Aha, se pani mua sen läpi kaks päähän. Joo, alla on kaikki hommin on selvity opillaan täällä kans. On mennyt 101. Vittu! No, voittanut 6 putkeen. mä ostan utility, en mä tarkoita lightsia, ei kukaan kuitenkaan ammu millään phantomilla. Onks kukaan niillä käyttänyt phantomia muuta kuin Phoenixin? Mä olisin äsken ollut oppi, mä olin tappanut tuon omeni. Mä olisin ollut yksi oppi vähemmän. Tai sit ois lähtenyt hakee sitä, niin ois mennyt kauemmin. Joke's over! You're dead! Vittu perse, ne on kaikki tossa. Vittu mä paljastin mun opin. Jos mä en ois liikkunut, mä ois osunut sitä päähän. Koska otin yhden askeleen. Jetti oli meillä. On se päällä. Spike down, B. Loppi. Jos ois saa mennä hakea sen. Osi rampil. Last player standing. Se oli tossa. Nyt varmaan se oli tossa. Nää niinku sprinttaa ihan vitun nopea outoihin paikkoihin. Jep. Spike planted. Ja vaikka mitä aseita. Sitten se ottaa sen vandaleen. Tai joku guardianin. Guardianin. Tämäkin se asesta. Siinä olisi Phantom. Ei. Ja sillä on oppi. Hommi on kuitenkin tässä vasemmalla. No, okei. Okay. Se menee tänne ylös. This is less than ideal. Piti muuten aika kaukaa toi jetti. This place is nice, but not nice enough to die in. No joo, otti meidät kiinni. Niillä on 9 000 kaikilla. 36 000. Here. Come on, let's go! Kiitos, kun kaikkien hoitaa mulle. Watch your eyes! Flash! Miten vittu sä toi osuis tää? Hyvä toaster. Ylhäältä. Varo se ulttaa. Tapas se! Jahtaa! Oliks se Ace? Eiku 3 tapoin vaan. Haluuks joku tän...
Keko disconnectas. Toi viimeinen shot. Pidä vaan. Vittu. Voi helvetti. Ei! Miten toi voilokki oikeesti osuu noin vitun hyvin päähän? Oliko se taas siellä ylhäällä? Joo. Mä katsoin sinne ylös. Mä olin ampumassa sen, mut sit miten vitussa se ampuma muka noin nopee? Mä miten se osuu noin vitun hyvin päähän. Se jettikin on jossain ylhäällä. Joo. Spike down, B. Ai vittu, se olikin tossa. Hello. Sä oot vielä elossa. Siellä on aseita sun edessä. Crash. Näytö ohjaa jotenkin. Tai meni vaan näyttö pimeäksi, mikä ei enää toimi. Tai pimeäksi vaan jäätiin, mikä ei toiminut enää. Käynnisti uudestaan. Kuka ei ihan se reconnected? Siellä on aseita sun edessä. Oppii, vandaliin, mitäkin haluat. Reissi vaan crashes sun koneen. What the fuck, mä en tappanutkaan sitä omenia. Mä tapoin jetin sieltä ylhäältä. Mulla se oli omen, joka oli siellä ylhäällä. Ei, kun mä sanoin, että jettikin oli siellä. Ne oli molemmat. Win. Show me where to go. Gun here. Mä ties se jotenkin. En meillä oikein rahee. Ottakaa vaan kukaan, kun kaikin halukaan. One enemy remaining. Spike down A. Se on vain enemy, kun niitä on kaksi. Mennään nyt enää kuin yksi. Ai ai! Mä annin mun näkyy toi reissi. Niinku. Mitä vittu? Vittu se ampuu nopee päähän. Se on edelleenkin sen uuri, se ei pääse mihinkään. Hienosti. Vittu se kääntyi nopee ja ampuu heti päähän. Need a drop. Thank you. Oliko se midis vai oliko se siellä B? B. On se Toastina. Mietin vaan. Vittu, mulla on just väärä ase.
Niin vittu se Phoenix lähti. Varmaan lähti alemmalle. Mä näin joku oli kitchenissä ainakin. Ai joo. Mene alle. Thirty seconds left. Ei, se oli minä. Spike planted. Oh, se pääsi tonne ylös ihan vittu nopea ilman, et kuulu mitään ääniä sen pommeista. Mä en tajua. Joku ihan one enemy remaining. Ai, kaikki kuoli. Mitä vittua? Joo, se oli siinä molemmat. Minä en ole saanut tappoa viimeiseen 10 rundiin. Mä en oo saanut mitään. Mä turpaan. Assist 56. Miten tekee Vandal 256? Saa molemmat läpi. Okei, onko se vaan toinen? Clear to engage. Weapons onko se olla vaan toinen? Mitä mä en kuule? Mitä vittuu? Miten toi ei muka kuollut toi? Mitä helvettiä? Spike planted. Se vaan ties. Ei oo mitään niinku syytä niinku yli vittu. Okei. Saadaanko me ossat tuolla? Mä voin ostaa jollekin, jos tarvii. Mä asun muutenkaan ihan sama. Arki VDR. Mitä tuolla chamberilla missä? Ei oo, missä se haluaa asettaa? Let's go! Tiedä. Olisikö nyt muuten taas alle? Midissä, joo. Mitään vitussa taas? Se tietää, missä mun pää on niin kuin joka vitun kerta. Vaikka mulla ei olisi edes sitä päätä siinä. Se vaan tietää, missä pää. Ylhäällä joku. Siellä on omena siellä vika. B-plantti. Tuo joku plänttää. Spike planted. Miten vitussa toi ei myötä? Mitä? Hiljaa! Ei kuulu mitään. One enemy remaining. Oliks se siellä kitchenissä vai kuoliks se joku tyyppi, joka oli kitchenissä? Joke's over! Kuoli. You're dead! Ei oo enää ketään kitchenissä. Kata, kun sen medet saa. Ties missä mä oon, kun mä en edes ollu siinä. Miten mä enkä tappannu tuolla vitu viimisiin? Ei byksi 36 tappoon. Miten se ei aluks osunut vitu mihinkään? Se laittoi häkin päälle, sit rupes osuu vitusti. Who knows? 462, se on aika korkea. Mennäänkö me mosutaan vielä? Mulla on ihan samaa.